Jaha, ruvetaanpas tekemään Jannin näköistä sapuuskoa tuossa. Pitäisi tehdä semmonen jauheliha pastakeitto, soppa. Siinä on tuota hinkukit tuli tahtelemaan. Siinä on noita tuommoisia kuviopastoja on. Sitten tuo sipulikuutio säkki on tuolla pakastimen perällä, niin kuin on tuokki. Käytetään niitä tuohon kanssa. Tuolleesti ja kermapurkki on, katsotaan tarvisiko sitä laittaa sinne ja tuollaista jauhelihoa. Sitten on Parer kertoo noita lihaliemikuutioita ja tuossa on vähän efektiä sekkaan. Tuommoinen tappaus tällä kertaa, niin pitäisi olla aika nopea tehdä ja tuota, niin saattaa olla vaikka helppokin, ei muuta kuin rakentelemaan. Siihenpä vuoan pannua tuohon ja tuota, niin otetaan tuommoinen joku vati tuosta, niin pannaan se vaikka tuonne. Siihen pitäisi tuolta kipata sitten litra vettä. Pannaanpa litra vettä siihen. Rupee sitten siitä rakentumaan. Tuossa olisi puolikas ja tuolta kun sylketään toinen vielä. No. Tää on siinä ja sitten pannaan sinne vähän hiiliä alle, että se rupeaa kiehumaan. Tyrketään sinne jo malliksi tuota pari kappaletta noita lihaliemikuutioita. Tuosta saadaan revittyä nämä paperiaakin. Kai se pitäisi tuokin laittaa sitten tulille tuosta. Joo. Siitäpä se sitten pikkuhiljaa rupeaa ehkä heittymään. Odotellaanpas vähän aikaa noita, että niin pata lämpii kuumuu tuossa, niin sitten alkaa. Siitäpä se. Ruiskautetaan siihen vähän tuota, niin tuota perinteistä. Noin päin ja sitten heitetään nuo sipulikuutiot tuonne. Saadaan tuo säkki poikki. Lähtikö sieltä kaikki. Sitten tuota noin niin tuossa jyrrätetään tämä jauhelihan systeemi siihen pialle. Tuon kun ottaa tuosta poikki, niin parannuu vähän se tilanne. Noin päästään ja tuota sitten ruvetaan niitä kolistelemaan. Pikkusen pienemmäksi pyöräytetään niitä tuossa. Otetaan niihin semmoista vähän perinteistä väriä tuossa. Niitäpä se jatkuu. Tässä vaan hämmennellään kahta pakkoa erikseen. Niin se alkaa siitä tulemaan. Tuossa kun se vähän aikaa tuotettiin, että jos tuli tuo kiehu, niin pyritetään sinne makaroonille vähän säkkää. Eiköhän se seisi. Noin, se alkaa siitä jo olla niinku loppu suoralla noin sanotusti. Siihen et pystyy sitten suolua pikkuria heittelemään, mutta pannaan tämä maastosäkki. Tuo antaa ihan tuota niin kohtuullisen tuen matuun. Kyllä se jauhelihan kanssa käytiin soppiin, niin nähtiin käydä aika hyvää sille. Koto säkki sinne poliittelilla. Hieto tässä se oikein. No. Sitten pyöräytellään ne sekaisin. Tuohon noin. Tähän siihen laittaa vähän tuommoista niinku tomaattipyreistä. Mitä se on siellä? Tuommoista. Pannaan siihen vähän sekka. Ja pitää vielä korkata tämä purkki.
Tuota semmonen silmämitallinen, mikä näyttää hyvälle. Noin. Sitten se hangasta on tuonne se kaasukranse. Jaha. Tuo ruppaa jo olemaan valmista tulla perällä, niin kipaatanpa siihen ihan justiin sen mun makaroni. No, se ei siitä leviä. Sitten otetaan noita tuommoisia koukkuja. Koukkuja tuosta ja tuota, niin katsotaanpa. Miltä kohden se tuo asia helposti. Noita kipaataan semmonen pari tekijä. Suurin piirtein tuonne tullako sille mitään. No yksi tuli vaan. Se säkki tietysti eteenpäin. Annetaan nyt vähän isommalla. Ei se niin juttu se on. Onpas se nyt, kun mä en ole tuo uusi oikein toimittu. No nyt mitä tarvitsisi vähän. Olisiko siinä? Pannaan kerta kielon kielen nuo. Silmä mitä oli se. Sitten tuota taas vähän hämmennettä. Katsotaan millekin se rupee maistumaan. Että mä tarvitko siihen. Tarvitko siihen laittaa jotain vielä seikka. Laitanpas tuolta vaikka tuommoinen köntti. Tuolla on sinne. Ei panna vielä hirveesti, sitä tarvii vielä vähän pastata, mutta tuosta vähän pippuria tekee. Ja pastossa siihen laitto tuota ketsuppijakki. Tämä on paras ketsuppi tämä hensien. Tulloo siitä vähän makua. Noin. Onko se tuo lamppu näköjään sitten sammunen? No vai ei tältä tulee siihenkin. Siinäpä se alkaisi tuo soosi olla jauhelihan osasta. Sitten vaan odotellaan, että nuo ruppee tuolla tuota niin kiehumaan. Tuolla takaosastolla vähän pehmiimmän, niin tuota sitten ruvetaan näitä yhdistelemään ja kahtelemaan. Niin, aikoo mennä tässä alakusoitussa tuossa. Tuolla kun se ruplottaa tuolla vissiin, niin tuota sitten tyrkätään tänne nämä tuota jauhelihat tsekka. Nekin saa sillä sitten ruveta möyhimmän. Tuonne vuoro. Koko orkesteri. Noi. Se on siinä. Sitten vähän aikaa keitellään sitä, jotta ne rupeaa pehmiimmän nuo paastat tuossa. Ja tuota, niin sen perästä sitten kurraatetaan sinne nuo keittojuureksetkin sekka. Joo, nyt kun se alkaa olla tuota myötä, että nämä alkaa nämä makarylittit vielä vähän niinku pehmiimmän tuolle, niin sitten heitetään tuo säkki sinne perään. Tai ei heitetä sitä säkkiä, mutta on ainakin nuo hisukset. Tuonne mä kipaataan. Tämä on tämmönen nopea sapuste, jotta jos tuota niin ei kehto viikollakaan hirveesti ruveta hämmentämään, niin tuota tämä tullaan semmosen 15-20 minuuttia ihan helposti tehokkaasti tekköön. Siinäpä se sitten on. Pienellä lämmöllä voi antaa tuota se olla tuossa kannen alla jonnin aikaa ja tuota niin sitten ruvetaan kahtelemaan, että niin vettääkö värit maailman.
Joo, nyt se on siinä Janni aikko turissut tämä pataa ja tuota, niin se näyttää nyt tuon näköiselle. Eli pystyisi jättämään se ihan tältä, jos ei siihen sitä kermoa halua roiskia. Katsotaanpa tuota, niin tarviiko tähän mitta. Otetaan tulta vaikka tuommoinen. Joo. Eipä siihen oikeastaan tarvii mitään. Siinä on hyvin, hyvin on makuja, mutta tuota niin... Nyt sitten on vaihtoehtona tuo, että niin ei tarvii koko purkkia panna, mutta pannaan pikkusen, niin se... Se antaa semmoista efektiä kanssa tuo siihen. Noin. Joku puolisen purkkia. Ja sitten hämmentää sen tuo. Se on siinä ja tuota niin sitten pölläytetään sinne vähän basiliskoja sekka. Niin tuota, eikö tuo alkane olla sitten valaamista hyvin pitkälti. Tuohon vaan ja niinku hämmennetään tuonne sekaisin. Sehän on siinä. Samalla lusikalla ei saisi kuulemma kuin kerran syyvä, mutta kun itse syyvä, niin se on ihan sama. He kehtoo joka suupalalla vaihtuu lusikkoa. Joo. Se on siinä. Ei muuta kuin kuppi vaan sitten tuohon ja syömään. Siitäpä otetaan soppakuppi entisen malliin ja sitten Jannin näköinen äyskäri. Vaikka veneen vajastetaan, mistä nyt sattuu löytymään helposti. Tuohon vaan ruvetaan kippoamaan. Noin. Silleesti. Katsotaan, miten tämä tuota, niin rupeaa pelittämään. Kuumoahan se tietenkin on. Kuumo se on. Liemi on aika hyvä ja tuota niin kermasta tullaan vähän semmoista niinku kakitie, että eipä siinä. Tuommoinen pikavinkki tähän väliin, niin semmonen soppa tuli sitten käytettyä. Ei muuta kuin palataan tuossa astialle.